Hei, ette sit tuomitse. Mä oon pelannut FIFAa, mut mä en tiedä siis miten tätä pelataan. Pitääks mun oikeesti heti alkaa pelaa? Miks tää peli on sille, millä perusteella päättää, että mä osaan pelaa heti? Kun mä haluisin niinku silleen päästä harjoittelemaan, koska mun pitäis olla joku adepteri. Mun pitäis nyt tehdä jotain. Jää, mä tein botteja vastaan maali, jää! Sulla pääs yystä. Ahaa, se on vähän pidempi. Fuck you, meikä menee tekemään maali. Sick goal. Mene! Nyt koske mun! Likane! Sika! Onneksi mä tiedän miten tää maali vedetään. Onneksi mä tiedän mitä pitää painaa. Jos vietän siihen tän viivan yli, ette mene. Likaiset sijat. Ronaldinho nännit paistaa. Paistas läpi. Okei. Mä tiedä mitä mä teen. Mitä mä tein? Sliding tackle. Hei, tämän mä osaan. Täs mä oon hyvä. Tää on aina juttu, missä mä oon hyvä. Brum. Hei, ei missä mun muut pelaa, että mä voin yhdellä mennä. Wow, vai voinko mennä? Wow, ei oo totta. Aha, kattokaa, maali, varma maali. Varma maali. Sweaty goal. Oh my god! Mikä toi oli? Fuck man. Ei, tee maali! Ei tee Kirous on aito. Se oli aito. Mitä mä tein? Macarena. FIFA 6 Ultimate Team. Virtuaalihahmoja. Tuhla kaikki rahasi, niin voit saada ehkä joskus. Me ehditään yksi online-peli pelaa. Mä en se pelaajan. Nyt voitetaan tää jätkä. Niin voitetaan tää. Tää on niin surkea pelaa. Oh my god. Ei mulla mitään mahdollisuutta voittaa tota. Otetaan turpaa. Oi. Oliko ees nätti? No. Don't touch me. Ei mitä persettä. Kaadu! Ei! Ei! Mennä! Ei! Joo, peli jatkuu, ei tapahtu mitään. Puhdas oli. Lop. Et sä sama. Mitä? Anteeks, mitä mun maalivahti teki? Mun maalivahti vaan kripplas paikoillaan. Miks? Mä oon valmis luovuttaa elämä. Ups. Älä anna punaisen. Ei sä anna punaisen! Ja mun ainoalle hyvälle pelaajalle. Joo, Ribs legendaarinen. Oh my god. Jätkät, naiset ja herrat, mun ainoa mahdollisuus. Ei jumalauta. Okei, nyt se sai niin helppo maali. No, please, älä tee sitä! Hei! Anteeksi tuomaristo, mutta tuo oli aika sikamaista. Älä juokse pakoon, sulle tulee se punainen. Päättää olla kun mitään ei tapahtunut. Todellakin jolo. Mennä! Ensimmäinen online maali! Mä oon ihan hyvä tässä pelissä! Ime sitä! Tak. Ui! Oh! Juokse! Hassan! Juokse! Tää näyttää vammaiselta! Ei! Hassan! Ei mee! Mitä toi maailmasta tekee? Idiotti! Ei kato pallo! And there the goes. Jep! Sä oot vammanen. Good game, mate.